kiellä. Niin, eli se periaatteessa samat mapit. Se... Niin, sit saa tavallaan niinku erilaista haastetta sit. Ensimmäisen yhden selos. Jos olisi oikeat pelaajat, niin kuin ei vierailijat, ole kirjautunut, niin saisi vaan niin kuin EFP. Niin, että se sitä kiinni tällä. Varmaan saisi niin kuin jotain suorituksia tai jotain. Niin, en tiedä. Joku saa nyt maitoa. Mitäs mun mielestä on enemmän nyt, kun siellä on 50? Jokaan siellä voisi, tässä on maitoa. Se piti saada 900 000. Maitoa ja keksi. Partakarvoja suussa tuli. Liikaa pyrriä. Ei. Aika pitkä mappi tässä. Ei, ei ole se varmaan, niin se mappi. Se näyttää ainevaiheeseen. Voi muuttua ihan kaikkea. Ei, ei ihmo sen takia. Koska ne käyttää mappia. Jos me niin kuin suomalaisen tapaa rastattaa, että mitä mappia. Ja sitten jos on öljyä, niin ei laittaa kaikki. Tuntuu, että vaikka mä jäisin kuin hyvin, tietysti. Se on se suu tuntuu. Oh shit. Oh. Oliko silleen siinä ensimmäisessä versiossa, että jos sulla on kello, niin sä et voi saa sillä asetta? Vissiin oli jotakin semmoinen. Tai sit se semmoinen pilvipullo ainakin, missä oli kanssa. Sä et silloinkaan voi saa asetta. Tai jotain semmoista ei ole. Se on se sopivasti. Jotkut on sellaiset, että vaan niinku heittelee tavallaan, sitten on uusi. Aina kaikki kohdita vaikka. Ei. Oli ihan, oli
Viimeiseksi kuulosti. Melkein. Viimeiseksi. Mä olisin päässyt ainakin tyyli varmaan aika monenneksi. Mä pelaan niinku näin nuolilla sen takia, että se on musta selkeämpää. Mä saan enemmän samanlaista kuin se vanha moodi. Pelaat sen nuolilla. Niin just se on se old school meri. Se on se old school meri. Oh yeah, tää on joulunen talvimappi, että hei jes. Lahtaus. Oh shit, mä en yhtään tiedä mitä tää tulee. Grilli pitäis käyntiin se on. Olisiko vielä tuoppi sittenkin hyvä? On siinä joku tämmönen kävelevä paskalle. Sitten saat ehkä kohta vastustavusta. Mä oon sun takana. Mä oon kyllä kello ja pallo ja vahti. Mä en saa yhtään ommelmaa, että tää kulkee ihan perseensä. Tää oli jotenkin aika smoothi, ei ollut semmoista liikaa semmoista. Mäkin voisin ehkä käydä se havaitsikäännössä. Tää ei ollut liian semmoinen, niin kuin, ettei taju mitään. Mä voin käydä ton jälkeen siellä kusella. Jos koittais jotain vanhaa kuppia semmoinen mirrorina, että millaista se sitten on. Niin kuin. Voi emme tietty koittaa tää twistot metal moodiakin. Mun mielestä on tylsä. Niin se tietty on vähän. Saiko siihen edes potteakaan? Ei se ole yhtään niin siistiä tehty.
taas on joulua. Inkerpeä. Mä en tulla, se kun tosta on Halloween mappi kans. Mä laitan tää myös pihaat joululle. Aika cool. Mä et sä vetota? Mä käyn aika kusella. Mä käyn sen teidänkin kans. Jos koittaa joku semmonen... Ei voi tehdä. Mitä? Tässä on hyvä vaan. Toi, tommonen Halloween ja joulua. Pyro. Mikä on toi karmi? Karnevaali. Joo. Tää on jotenkin lataa enemmän tässä nelipäässä. Laitetaan siihen pikkulaudan, niin kun on kello päivä, se on niinku se. Niin on nyt, no pistää se niinku paussi varmaan. Milloin se kinkku on muuten valmis? Se on jo valmis. Tää kaalikko nyt laittaa kohta uuni noin 4 kappaletta ruokaa. Täällä on niinku pelaamas tämmösiä... Tämmösiä proopeja. Viimeisen karkipöydäsi tämmösiä hyvänmakuisia jotain, mitä nää on, mustikka jotakin. Toi Olavin, ei siis Olavin, kun Maarin, elikkä avopalon
en mä tehnytkään sitäkin ruumiinnostuksia. Sehän se mummo, se koko makkarin seinä on täällä sellaisia pieniä kukkatauluja. Se maalasi aina jonkun uuden kukan. Se oli samanlaisia keksiä koko seinän täällä. Joka vuosi oli jäänyt vuoden. Niin. Se oli ihan se seinä, kun se on niin. Täällä. Se maalaa edelleen. Se edelleen maalaa, vaikka se on jo... Ja siis nyt se maalaa possiin. On monta vuotta maalaa possiin. Ikoniita se on maalannut. Sitten se aina menee kaikki ihme kursseille koko ajan. Yli saman tien ehkä tehdä Jack and Dexter-mappia tai jotain tällaista. Vähän liittyy tavallaan siihen. Ihan kiintoinen tuo teleporttaali. Eri maailma. Ei. Aina just tänne puiluun tulee. Varapäin. Se oli hyvin pistetty sinne asumaan osuus tämmöseen syrjäisen roskapulloon siellä. Aina sama. Kolmosena yhtiä. Oh shit. Testasit sä, oot sä muuten testannut, toimiks niinku ratti tässä ohjelmassa? Voisit sä ratilla ohjelmassa peliä? En mä kokeilla oikein. En mä usko, että se kyllä tukee sitä, kun se on aika luonnollista vaikeaa. Tää on ihan liian semmoista... Niin, kuin, niin tää on ihan liian semmoista arcadea semmoseen ohjaimeen. Sit on sillä yhdetä. Ei. Se voisi olla feikattu YouTube-video, niin kuin semmoinen, että sä mukaan ohjaat sitä, että se onkin se ohjaa. Kyllä se mun mielestä toimii. Meillä oli Pyökkäri 2, jolla oli ohjaaja, ja Lattista 1. Joo, siis sä voit, niin kuin, sä voit toimia semmoinen niin kuin, tosi huonosti, ettei se oikeasti niin kuin, kannata. Ei ole toteutunut. Mutta siis kyllä sä ehkä jotain nappeja siinä pystyt painamaan. Siis koita oikeasti pelata tälleen sitä, niin hohoi. Ei ole se mitä isoa. Ei voi oikeastaan mennä ihan tämmöisiä. Oho, mä luulin, että mä törmäsin seinään, mutta mä imeydyinkin laattaa. Kuulkukaan sit parempi. Onko se vähän huono tää? Onko se iso kippo laatta? Just ohitti toi. Tää oli vähän semmonen outo. Kuka oli sitä ihana maalia vaan ohittaa? Mä olen niinku vito. Se on vito. 5-5. Tuotko sä pystyt joku uuden hahmon vai? Esko on vaan toi.
Vai onko se liian? Niin. Onko se liian? Ai niin. Mä väliä paperin, mä mietin, jos olisi vähän... Niin, tää on tosiaan jouluaatto, mut ei tuu mitenkään kovin kylmää. Viime joulun oli ihan sairaa kyllä. Sellainen jääkausi meininki niinku. Mis meni tähän? Joo, menee. Niin viime joulun oli ihan... Mutta ainakin väliä. Ja. Joo. Ootan mä niin oli. Mä tullut mulle tulee jokki siihen. Sitten on toi kakkula alkanen, mut sekin on. Tässä me siinä laittaa semmonen alusta paperi, että jos veikkaa sen mä tähän. Ei, mitään parempi. Paita siihen sellanen leirin. Joo. Eikä siis tuolla nyt ole niin väliä, kun no niin, lollapiitsi. Tästä tulee ehkä vähän mieleen se, se yksi RC-revenge. Se tuli kamikatsa, tuli siihen viereen, niin kuin räjähti. Kun on jihadin meininki. Sain kolme jälkeen osuva. Siellä taas niinku ne sijat lentelee kyllä niinku edes takaisin todellakin kaapaleiden kanssa. Aikamoisia hyppyreitä.
Kun on tämmönen epileptiko. Tää on vähän niinku, nyt tää näyttää vähän Rainbow Roadilta, mikä on siinä Marjopäivässä. Tää on muuttanut sitä vähän sellaista, että se on rip-offiin ja sellaista. Mä en pääse mihinkään. Sitten ei hyppyrä. Pekkerin kuulee, että viimeisenä pattin tähän hevonen. Koko ajan tuli ohi. Tämä oli ihan kipomma. Se selkeä. Niin, siinä oli niinku muuttu siinä maassa, että välillä ilmestyi turpaa ja sitten se hävisi sieltä. Seuraavaksi on toi joulumoppi. Niin. Kilisee kallossaan. Mitä? Mitä sä teet? En mä tiedä. Sella menee niinku ohi. Joo, mentiin sekunniksi ohi niinku jo. Se aika läppä, että jos sä saat sen hirveen pommin siinä, niin joo. Hattara tommoista siistiä. No, saikin on. Oo, ei pysty mitään tekemään. Ei pysty tekemään mitään. Saatko nyt istua hiukset vai? Tää kulmaa jo. Ei siis kerkeä ampua tuonne kelloin. Mäkin ei kulmaa jo. Se on tää mapka girl. No? Mitä on mahdollista?
botit ei osaa jotakin ja kiitos mahdollisesti mitään. Me ollaan niinku kolme viimeisintä aika outoa. Mä hyppäsin oikkarista, niin se tuli semmonen kuulla. Mä olin maassa tai... Kämäisesti menee. Osu yhteen pommiin, se ahti viimeisenä. Tuokin pisat tänne. Aukasin minun. Saa se tukkiin, niin minä pesin kädetkin. Mä keräilen näitä pommeja täällä. Voit melkein laittaa sit uunin lämmiten, niin tota... Heitä siihen saa laittaa uunin lämmiten. Ei! Luottaa, siis... Niin aina ne vaatit on. Oikeesti mä olin niinku kolmantena. Ja sitten yhtäkkiä mä oon viittiin. Se on vähän hankalaa. Mä olen viimainen, jes. Ei oo totta. Niin joo. Se on kyllä hyvin erikoinen. Saman verran pistää. Ei oo totta. 15. Tuolla on ihan yli puolet enemmän tuolla. Tässä on kaksi tyyppiä päällekkäin. Niin. Mä oon täällä roskat viis. Joo. Niin kuin nyt. Pidetään ihan... Ei mene kauan. Miksiköhän se noin niin kalvanne? Miksiköhän mä menin kolmannen? Kyllä se johtuu jostain semmoista, että se oli, joko sä olit ekana tai sit se, et mikä se viime se mikä se te arvoa varmaan se kuka oli viimeiseksi parantunut.